Antti Akonniemi. Odotin kohtaavani sinut Openissa, mutta turhaan. Mä ymmärrän kyllä. Se pelko ja häpeä, mitä se tunsit, kun se lähestyi taas Openin aikaa. Ja olit tietoinen, että taas yksi nöyryytys olisi luvassa. Se pakenit. Se pakenit painonnoston maailmaan. Mutta Antti, se et voi juosta muuta karkuun. Mä tun perässä. Mä haastan sun uudessa leipälajissa painonnostossa. Kaksintaistelu vanhaan tuttuun tapaan. Mies miestä vastaa. Parempi voittakoon. Ja koska sä oot vanhempi ja kokeneempi nostaja, ja vanhempi mies myös, niin koen, että mulla on oikeus valita taistelukenttä. Ja mä valitsen Kettosnatchin karsinnan Lappeenrannassa 12. päivä 9. kuluvaa vuotta. Ja koska sulla on selkeä johto kiloissa, ainakin vaalla, niin ehdotan myös, että kilpailu käydään Kettosnatchin säännöillä Sinclair-pisteellä. Ja pisteet tulee ratkaisen voittaja. Panos tällä kertaa, sama vanha tuttu, kunnia. Mulle riittää se vähäinen, mutta sulla enää on jäljellä. En vaadi paljon. Sun kunnia ja ylivoimainen voitto, niin se riittää tyydyttää mun levottoman mielen ja verenjanon, jonka tämmönen sun pelkurimainen käytös on nyt mussa herättänyt. Miten vastaat huutoon, Antti Akonniemi?